se olisi etätyöpäivä ohi ja kovasti olisi nälkä, eikä halus käyttää hirveästi aikaa ruoalle, että jääkaapissa ei oikein ole mitään kivaa valmistakaan. Kävi semmoinen asia mielessä, että kun lounaksi tuli syötyä se vähän raskas lasagne, että tehtäisikö jotain vähän kasvisvoittoisempaa illaksi. Katsotaan mitä kaapista löytyy. No niin, kaivelin vähän kaappeja ja löysin tämmösiä. Näistä voisi ehkä jotakin rakennella. Tuollainen eilinen nuudelijämä. Siinä on sopiva määrä ja sitten aiemmin oli jäi tomaattimurskaa. Se oli jääkaapissa, otetaan sen nyt käyttöön, niin saadaan hävikkiä pois. Vihanneslaatikosta löytyi paprikaa, sipulia ja sitten mulla on valkosipulia ja chiliä. No, viimeksi mainitut on itse kasvatettuja. No joo, tofu kuulostaa hyvältä. Sitten löytyy puolikas wok-ainespaketti. Siellä ei enää hirveästi ole, mutta käytetään sekin. Sitten ajattelin, että mitä jos tekisi, koska sitä tämmöistä testannut, että tekisin yhdistäisin cashew-pähkinät ja sitten saksanpähkinät ja tekisin semmoisen pähkinäkerma-sekoituksen tähän hommaan. Eli tarkoitus olisi tehdä jonkunlainen wok, missä nämä kaikki on sekoitettuna. Katsotaan mitä siitä tulee. Tässä ei varmaan tarvitse miettiä hirveästi määriä. Tästä jää sitten yli, niin sitä voidaan onkin taas käyttää. Pikkusen noita ja pikkusen siitä. Eli siinä on nyt cashew-pähkinää, saksan pähkinää ja sitten tarvitaan, jotta siitä tulisi tarpeeksi notkia, niin laitetaan sinne vähän vettä. Se on ihan sama paljon kuin sitä laittaa, kunhan se tulee vaan niin kuin jonkunlainen liemi. Sitten tässä kohtaa ei tarvitse varmaankaan maustaa, koska se tehdään sitten kun tehdään tämä ruoka. Laitetaan tuosta päälle ja katsotaan miten käy. Sekoitin noin puoli minuuttia. Tuosta voisi tehdä periaatteessa aika samettisenkin. Mä luulen, että tämmöinen pieni rakeinen kerma voisi olla aika hyvä tämmöisessä wokissa. Laitoin jäisen wokin vähän sulamaan tuonne mikroon, jotta saa siltä aikaa. Ja tässä paistelen nyt sipulia. En oikeastaan paista, kuulutan. 2-3 minuuttia varmaan riittää. Onkohan tämä universumin ensimmäinen ruokaohjelma, jossa ei näytetä lähikuvaa leikattavista sipuleista. Mä en itse niitä jaksa, niin ei viitti muitakaan kiusata sillä kuvastolla. Nyt lisätään mukaan wokkivihannekset ja leikatut paprikat. Ja onko tämä nyt paistamista vai kypsennetään jonkun aikaa, muutama minuutti ehkä, katsotaan, en ole koskaan katsonut kellosta. Niin joo, mä tykkään käyttää oliiviöljyä tämmöisiä wokkien tekoa. Tässä nyt on tämmöinen peruskaupasta löytyy. Sitten tuo chili, se vähän välillä mietittää paljonko sitä uskaltaa laittaa. Nyt on aika iso kokoinen ja melko vahva chili. Mä leikkaan siitä aluksi ehkä puolet ja laitan sekaan tonne kasvisten sekaan ja maistan sen jälkeen kun tulista soijaa, laitan tarvittaessa sitten lisää. Noin, se oli tosiaan kuivattu chili, nyt se on täällä kasvien seassa myös vähän leikeltiin melko pieneksi ja nyt saa pehmeitä täällä mukana. Sitten siinä vaiheessa kun sillä alkaa olla vähän nesteitä, niin alkaa tietää mikä se kokonaismaku sitten on olemaan. Nyt mä lisään tänne tämän porkkanamurska. Ei, porkkanamurska. Tomaattimurska. Ja mä haluan kypsentää sitäkin. Saadaan mehevän makuun, se kypsyy täällä kasvien mukana. Kasvien paistuessa pienennetään vähän tätä nuudelia kautta pastaa, mitä tää on. Tehdään siitä vähän silppua. Samalla kun tuossa paistuu, mä koitan miettiä, miten mä tämän tofun laitan. Aluksi mietin, että paneroisinko ja paihtaisin rapeaksi. Nyt tuli semmoinen ajatus, että mitä jos mä vaan murentelisin tonne sekaan niitä. Katsotaan, mitä se sitten tulee maistamaan. Noin, tää alkaa. Tähän testasin on semmoista puolipehmeitä alkaa olla vihannekset. Ja semmoista pientä tulisuutta on. Mutta luultavasti se laimenee mahdollisesti mun makuun pikkuisen liikaa. Laitetaan lisää nesteitä.
Ehkä mä lisään vielä chiliä myöhemmin. Nyt sitten tämä pähkinäkerma, niin mä oon huomannut, että kaikista helpointa se on tyhjentää tätä kautta. Tuonne tulee. No, sieltä saadaan se mukaan. Nyt mukaan on sekoitettu myös toi nuudeli kautta pasta. Ja nyt murennetaan tänne vielä tofua. Katsotaan miten käy. Nyt puuttuu vielä yksi oleellinen asia, maustaminen. Mä nyt kävin poimassa kaapista, siinä on vähän paprikaa, kasvisfondi, korianteri, niin mietin, että joku yrtti, siinä voisi olla korianteri, voisi ehkä olla se, mustapippuri, sitten limeä, aina tällaisia. Sitten kun siinä tarpeeksi olisi tulisuutta, niin mä voisin testata, että mulla on tuosta vihreitä chilikastiketta, niin mä voisin sitä vielä holauttaa tuohon tähän näin. Ja katsotaan mitä tässä tulee. Määrät on semmoisia, että kannattaa testailla ja maistella siinä aina lisäämisten jälkeen. Ja kokemuksella sitten alkaa pikkuhiljaa oppimaan, mikä on sopiva määrä mitäkin. No, lopuksi vielä vähän lisäsin suolaa, kun toi fondi ei tuonut sitä ihan tarpeeksi. Ja sitten pari kunnon ruiskausta limeä ja vähän maistoina. Se tuntuu aika hyvä. Eihän tämä näytä ravintola-aterialta, mutta kerta kaikkiaan tämä on hyvä mausta.